Tervetuloa kaikille, meikäläinen on Raitser ja tervetuloa taas kerran sunnuntai-vlogin pariin. No ei tää ehkä toi mukaan aina sunnuntai sitä vlogi, mutta nyt on sen takia, koska on tullut vähän muutoksia kanavaan ja näin. Eli ootte ehkä tarkkasilmäisimmät nyt huomannut, että mulla on aika paljon uutta grafiikkaa tuolla kanavalla ihan thumbnaileista lähtien sitten tonne YouTuben layout, ja sekin on nyt muuttunut ihan kokonaisuudessaan, ja syytähän oikeastaan on se, että mä haluan tuottaa teille niin laadukasta kamaa kuin mitä vaan mahdollista, ja sehän lähtee sitten suoranaisesti siitä, että te näette siellä subboxissa mun videon, ja sitten te klikkaatte sitä toivon mukaan myös siitä syystä, että se on niin kivan näköistä tunna, eli te saatte siitä kaiken tiedon, mitä te tarvitte, pelaaks mä amnesia, pelaaks mä skyrimi, teeks mä urheiluselostuksen vai mitä, niin te näette siitä sen, ja sitten uudet katsojat varmasti sen jälkeen mahdollisesti käy vielä katsomassa kanavaa, ja sitten näkee mahtavan YouTube-layoutin, niin tästä pitää heittää propsit ihan suoranaisesti iAgr Gamesille, joka ne on mulle tehnyt ihan vapaaehtoisesti, joten käykää näyttää sille jätkelle vähän rakkautta, tossa alhaalla on linkkejä tässä ruudussa, jossa on linkki sen kanavalle, käykää sanomassa sille, kuinka mahtava jätkä se on, kun se on tehnyt noin hienoa grafiikkaa mulle, ja toivon mukaan tulee tekemään jatkossa, kun te näytte sen, menette sanoa sille, lähettäkää YouTube viestiin, subatkaa, sanokaa kommenteista, sä oot ihan hemmetin hieno jätkä. Tehkää kaikki tämä juttu, sanokaa sille, että se on siisti mies. Näin, mahtavaa. Ja sitten toisena juttuna on se, että jos te sanotte tarpeeksi paljon tähän videoon kommenteissa, että haluatte nähdä Minnan pelaamista, niin se luultavasti tapahtuu. Mä oon nyt vähän yrittänyt saada sitä innostumaan, että se pelaisi munkaan kooppina jotain peliä, sille laitaa siihen vielä facecamit pyörimään taustalle. Niin sanokaa, että haluatte nähdä, sanokaa paljon, kirjoittakaa kommentteja, tykätkää videosta, sit mä näytän sille, kuinka moni ihminen haluaa nähdä, kun se pelaa. Tehkää tää, niin sitten varmaan mitä luultavimmin nähänkin. Ja se tulee olemaan siistiä. Mulla oli vähän mielessä, että ehkä Portal 2, se on niin hauska peli, niin sitä varmaan mahdollisesti ehkä tulee sitten, jos te toimitte tarpeeksi nopeasti ja aktiivisesti. Ja sitten seuraavan viikon tarjontaa tulee olemaan ainakin Amnesia Skyrimiä, näitä muut kaikkea normisettiä. Mä oon nytten kuvannut sen ensimmäinen YouTube 101-jutun, joten sekin tulee aika varmasti. Joten siinä on nyt tämän viikon saldo, tai seuraavan viikon saldo, ja näin niin. Muistutuksena iAgr Games, sanokaa kun on mahtava, on kirjoittakaa kommentteihin, jos haluatte nähdä, että Minna ja minä pelaillaan jotain peliä kooppina. Aivan mahtavaa, jes. Eipä sen kummempaa, jatketaan pelaamista ja näin, niin huomenna taas lisää settiä. Moro!